Tervehdys kaikille kuulijoille. Olen Maria Muinonen-Parkkonen Tuusulan kunnalta terveysliikunnan ja hankekoordinaattori. Mennään pikkusen aiheeseen. Kaikkien kuntien on liikutettava meitä kaikkia. Tänään kerron aika pikaisesti kuntien liikuntapalveluista ja liikkumis- ja elintapaneuvonnasta. Ihan ensimmäisenä katsotaan pikainen video aktiivisuutta arkeen, jo voit videon aikana ottaa vinkkejä itsellesi esimerkiksi kauppamatkoille. Niin, sellaisia liikkeitä voidaan soveltaa kaikkien meidän arkeemme. No niin, ja iloa liikkumisesta yhdessä tai erikseen. Keski-Uudenmaan hyvinvointialueella on tarjolla kaikenikäisille asukkailleen paljon erilaisia liikkumis- ja liikuntamahdollisuuksia. Meiltä löytyy laajasti hyvin huollettuja ulkoliikuntapaikkoja, muun muassa luontopolut, nuotiopaikat, hiihtoladut ja luistelukentät. Lisäksi meillä on urheilukeskuksia, ulkokuntosaleja, kuntoportaita, järviä ja frisbeegolf-ratoja. Jokaisella keusotekunnalla, eli Hyvinkäällä, Järvenpäässä, Nurmijärvellä, Mäntsälässä, Pornaisissa ja Tuusulassa on laaja tarjonta ohjattuja ryhmiä. Niissä on tarjolla erilaisia jumppia ja esimerkiksi kuntosaliryhmäohjauksia. Kannattaa hyödyntää myös vesiliikunnan erilaisia mahdollisuuksia. Uimahalleja löytyy Hyvinkäältä, Järvenpäästä, Rajamäeltä ja Tuusulasta. Kuntien liikuntatarjonnan löydät kuntien omilta internetsivuilta. Jokainen liike on voitto. Liikkumis- ja elintapaneuvonta kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin lisäämiseksi. Neuvonta on usein maksutonta tai pienen hinnan sisältävää yksilöllistä ohjausta, joka ohjaa ja motivoi kohti itselle sopivaa liikunnallista ja terveyttä edistävämpää elämäntapaa. Neuvonnan avulla saat keinoja ja motivaatiota elintapojesi muutokseen. Katso lisätiedot ja ilmoittautumisohjeet oman kuntasi sivuilta. Käytän esimerkkinä Mäntsälän kunnan liikuntapalveluja. Mäntsälän liikuntapalvelut tarjoavat ikääntyneille ja erityisryhmiin kuuluville ohjattuja liikuntaryhmiä ja tapahtumia. Sekä lapsille ja nuorille järjestetään koulujen loma-aikana toimintaa ja erilaisia tapahtumia. Liikuntaneuvontaa toteutetaan yksilö- ja pienryhmävalmennuksena yhteistyössä Keusoten kanssa yli 18-vuotiaille terveysasemalla sekä vapaa-aikapalveluiden tiloissa monitoimitalolla. Lapsille ja lapsiperheille tarjotaan tukea liikuntaan ja erilaisia liikuntatapahtumia Liikkuva Mäntsälä 2025 hankkeen avulla. Työikäisille löytyy liikuntaryhmiä kansalaisopiston kurssitarjonnasta. Kunta tekee aktiivisesti yhteistyötä paikallisten yhdistysten kanssa, etenkin erilaisten tapahtumien muodossa. Ja lisätietoja löytyy kunnan nettisivuilta mäntsälä.fi. Anna kulttuurin liikuttaa. Tee virkistävä retki
oman alueesi upeisiin museoihin tai luonnon helmaan. Liikkuessasi Tuusulan rantatiellä löydät esimerkiksi Halosenniemen ja taiteilijakoti Erkkolan, joissa järjestetään vaihtuvia taidenäyttelyitä sekä vaikuttavia konsertteja ja teatteriesityksiä. Retkeily Sarvikalliolla Tuusulanjärven rannalla sopii monenkuntoisille. Sen helppokulkuisilla poluilla ja kauniissa maisemissa inspiraatiota ovat hakeneet muun muassa kuvataiteilija Pekka Halonen ja runoilija Eino Leino. Mäntsälässä voit käydä ihastelemassa vaikka kuvanveistäjä Heikki Varjan ateljeeta tai kiivetä Kirkonmäelle. Keski-Uudellamaalla järjestetään paljon ilmaista kulttuuritarjontaa ja osalla kunnista on käytössä myös kaikukortti. Kortti on tarkoitettu vähävaraisille, joilla ei muutoin olisi mahdollista käydä kulttuuritapahtumissa. Löydät lisätietoja kuntien tapahtumakalentereista ja kuntien nettisivuilta. No miten löydät lisätietoja esimerkiksi pornaisten liikkumismahdollisuuksista? Ihan ensimmäisenä voit kirjoittaa Googleen tai hakukoneelle hakusanat pornainen ja liikunta. Ja niin kuin näette, täältä on avautunut ohjatut liikuntaryhmät syksylle 2024. Yhteystietoja ja ilmoittautuminen löytyy myöskin näiltä sivuilta. No toisena esimerkkinä käytän Tuusulan liikkumismahdollisuuksia. Googleen taas tai hakukoneelle kirjoitetaan hakusanat Tuusula ja liikunta. Ja sieltä avautuu sitten ajankohtaisia asioita, on uimahallia ja ohjattuja ryhmiä ja liikunta- ja urheiluseuroja ja niin edelleen. No miten löydetään lisätietoa esimerkiksi Tuusulan ohjatuista ryhmistä? Taas sinne Googleen tai muulle hakukoneelle kirjoitetaan oman kunnan nimi ja ohjattu liikunta. Ja sieltä saadaan sitten liikuntaryhmiin ilmoittautumiset ja muut tarvittavat tiedot. Ja sitten vain liikkeelle ilman tekosyitä. Kiitos!